kyllä täällä tarkenee. Moi! Numero 2, Aaro Heino. 3, Lukas Torssi. 12, Tänne näin, hyvä yritys. Thank you.
Tässä on 16.54. Kello päätössä 7. maali. Maalin tekijä numero 37. Heitä Koskinen. Vaihto. Ja kellon päädyssä tilanteen kaventaa 2-2 kiekko vantaa Hawksi numerolla 23 Santeri Auno. Ja katsomopäädyssä tilanteen 2-2 tasoittaa EPSi numero 9 Anton Stroma. Ja 3-2 katsomopäädyssä EPSin vie numero 12 Leo Asunto. Paikka Leo Asunto numero 7 täksessä Walter Leppänen 14 Eli Forstlund 29 Aapeli Aaltonen 31 Iikka Salo 45 Janja Maa 14 Juho Kuntanen. Ja kello päädyssä ottelun tasoittaa 3-3 Urran numero 25 Joen. Yeah.
Vaihto.
päivissä äsken tilanteen 3-2 kaventi. Kuntelsi 9-1. Joe Parri.
Hyvä! Se on
johtoon vie numero 44. Yeah,
Ja seuraavat ottelut kellopäätössä Kurra Orassi sekä KJT Kurran koko panon. Maalivahti numero 15 Anton Kujala, 2 Daniel Hobbs, 5 Tuukka Lehtola, 10 Ante Aittakorpi, 21 Jere Rouvalle, 22 Oskar Blomqvist, 24 Olavi Haapala, 25 Joel Kosonen, 34 Emma Lesonen, 39 Peke Ahola, 41 Tomi Vistuun. Vastaanasettuu konjikkeen ykkönen koko maalla. Numero 7 Kim Niinikoski, 10 Pyry Parviainen, 11 Mikael Vuolle, 16 Mikael Santti.